sieltä hyvä syöttö ylös. Kainulainen pelaa alas Lehko Suolle. Lehko Suo, Niskanen, Kainulainen. Kainulainen lähtee itse ja laukoo. Laukoo pallon sitten maaliin. Meneekö pohjoisen puikoista sitten vai mistä, mutta sieltä maalin teki. Epäonninen alku. Tässä puhuttiin, että ei, että tärkeitä torjuntoja, että ei päästä vastustajaa heti kärkeen johtoon, mutta kyllä näin 5.40 kun on pelattu, niin sieltä Indians kuitenkin sen avausmaalin iskee. Arola alas Rakowskiselle. Pentikäinen. Arola Pentikäisen, ja siellä on Nivala maalin edessä, ja kyllä tämä Pentikäisen syöttö sitten Nivalan löytää, ja peli on 1-1. Tino Nivala ja kauden 15 täysosuma. Upea maali meidän ykköskentältä. Tuossa näkyy pallo liikkuu, äijät liikkuu ja vaikeet on pitää, kun miehet vaihtaa tuohon tahtiin paikkaa, uskalletaan pelata keskelle palloa. Ja on ihan hyvä syöttö Pentikäiseltäkin. Sieltä pelin flown. Kyllä heikkoja syöttöjä on nyt nähty jo jokunen tässä vaiheessa. Nylund. Pelaa sinne ja sieltä painaa sitten Niko Laiti. Melko yllättävän laukauksen sieltä, mutta tarkka veto. Mikäs siinä? Maaliin uppoaa ja 1-2. Siinä on toinen Indiansi todella kovan luokan maalintekijä. Ollut hauska seurata kyllä. Minkälaisia maaleja, millä prosentilla kaveri takoo. Mut pitää noin jäädä kyllä peittoonkin, jos rehellisiä ollaan. Ehdottomasti se oli jo Laitin 18 maalissa. Siellä Arola törmäilee hieman Niskasen kanssa. Tästä ei seuraamuksia kuitenkaan mihinkään suuntaan jaeta. Arola pyöräyttää siitä, mutta meinaa menettää pallon. Arola pelaa Rakowskikselle ja Rakowskis pistää tasoitusmaalin. Latvian poika täräyttää hyvästä Jesse Arolan esityöstä. Tasa lukemiin ja Janis Rakowskikselle viides maali ja 8. tehopiste. Joo, Arola otti pikku makaronit siinä keskellä ja sen jälkeen alkoi pelaamaan. Vähän onneksi oli mukaan, mutta hyvällä pelaajalla tarvitsee ollakin. Ja hyvä viimeistely Janikselta. Ihan ok YV, mutta oli kyllä kaveri AV:kin. Tosi hyvä ja nälkäinen siinä. Ehdottomasti. Reilut puolitoista minuuttia vielä jäljellä. Toista erää. Ja näin tulee Indians. Tulee ja laukoo. Ja laukoo maaliin. Sami Niskanen. Joku viisas on joskus tainnut sanoa, että jos et itse tee, niin kaveri kyllä tekee, ja nythän se kaveri sitten tekee. 2-3 vierasjohdossa mennään jälleen. Oli kyllä tylyin mahdollinen tossa. Ollaan pelin päällä, saadaan YV ja hyvä flow-tila ja kaveri saa yhden vasturin ja tekee. Eero Harjulalta ottaa pallon Patrik Laitinen. Laitinen nostaa itse. Pelaa Koljoselle. Koljonen aivan siellä maalin edessä ja hassuttaa Jokisalon melko kauniilla tavalla. Muuli Laitisen esityöstä. Upea maali. Kyllä Perttu Koljonen ei tästä sitten enää erehdy. Erittäin tyylikäs harhautus. Siinä ei Jokisalo tälle enää mitään mahda. Saadaan lukemat 3-3 näin. 6,5 minuuttia vielä kolmatta erää pelaamatta. Upea Laitisen voitto omasta päästä ja löytää hyvän lätyn Koljosen ja Laspi siirtyy nyt pelaa kahdelle kentälle ja jos en ihan väärin katsoa, niin Indias vielä painaa kolmelle. Tulee vähän erilaisia vastustajia nyt jätkille. Ja sieltä Astalalta terävä veto. Jäädään siitä pohjoiselta hieman heikko jatko ja sehän kostautuu sitten Valtteri Kainulainen ja illan toinen. Siitä tasan tilanteesta ei kauaa päästy nauttimaan, kun taas ollaan tutussa vierasjohdossa, mitä on tänään enimmäkseen katseltukin. Joo, homma oli jo vähän niin kuin hanskas, mutta sit hanskat katos. Kyllä. Tää kaltaan mieluummin uusintana tätä
Aika ei ole paljon, mutta kyllä sitä ehdottoman riittävästi on. Ja sieltä Astala. Aika on myös Astalalla pistää tästä tilanne 3-5. Tyylikäs suoritus Aaro Astalalta. Ei paljon tässä näy. Pitkä poissaolo. Upea paineenpurku ja sitten taas Astala henkilökohtaista taitoa näkyisi. Ottaa vaikean pallon alas ja onnistuu ohittamaan vielä pohjoisen. Upea maali, tosi upea maali. Erittäin tyylikäs Laitinen. Laitinen saa pelattua Koljoselle. Koljonen, siellä on Näveri! Ja Näverihän sen iskee sitten vielä. Vielä toivoa tähän Laspin kiriin. Tyylikäs viimeistely sieltä. Maalin kulmalle saa syötön ja helppoa siitä on pistää sisään. Tähän ei Jokisalokaan jalka ehdi enää. Jep, upea syötö taas Koljoselle. Ja kyllä Näveri on oikeassa paikkaa oikeaan aikaan. 3 sekuntia ja näin. Joo. Näin. Indians hakee vierasvoiton sitten vielä Lahti Energia Areenalta tässä vaiheessa. Ja harmittavasti tappioputki sitten venyy siihen 6 otteluun, mitä tässä vähän arveltiin, että näinkö siinä sitten käy. Ja näinhän tässä tänään kävi. Tiukka kamppailu nähtiin joka tapauksessa, eikä tässä helpoja pisteitä Indians mukaansa Espooseen vie.